Sinne valmistui joku liha ja se hyppäs liha pois vaan tuosta. Köjään. Onks mä vaan syyä niinku tuon? Ah. Eli mä voin varmaan laittaa omaani. Mihin ne meni ne vitun lihat? En mä vittu tiiä. Mihin mun liha meni?! Se vaan, en mä tiedä, mihin vittu ne meni. Se vaan hyppäs pois siitä. Nyt menee vittu PvP päälle, nyt menee PvP. Ei se, ei se, ei me koskettu siihen, se vaan katoas. Missä vittu ne on, ne vaan katoas siitä. Pitääks se ottaa tyyli tarpeeksi ajoissa siitä, älä lyö. Oliko se höö vai oliko se hinte? Ei se ollut kukaan, kun se Eetukin lihaa kato. Oota, 5. No niin, oota, mun pitää oottaa, että jos se... Pitääks tuli ottaa sitä pois? Se meni suoraan inventori. Onko sulla kaksi niitä, koska sulla on mukema? Ei oo, mulla on kaksi nektailia, mutta niitä no, ei oo. No niin, mä saan ainoa niin mun nämä. Niin, mutta tää ei oo kokattu, ei oo kokattu. Ei, mulla on yksi grilled nektaili täällä, mä söis. No mut mulla on se toinen vittu, se on mun nämä. No mä annan sulle tuo. Nice, kiitos. Älä niin jumalauta. I will approve. Joo, turppakin, sä oot nainen saatana näissä, ja sä luuliks, että sulla on mitään samaa valtaa. Turppakin, mulla on vittu isompi annan, kun täällä kummallakaan paskalla. No joo, mutta mulla on kivikirves. No vittu, voi mäkin hommaa semmosen, mutta sä vittu nössöitä. Vai, onks tuo vittu palannut tuo mun? No niin, mä treenaan nyt koko ajan. Tuo muutti muotoisu tommoseks pyöreeks palloks, tuo on varmaan legit palannut. Joo, mikä vittu tuo on? Eikö joo, mä otin se... Sit tuli hiiltä! Hei, no! God fucking damn it! No. Toi staminapaari on ottakaa, niinku kehittynyt paljon. Kokeillaanpa uusiks. Okei, pitääks mun ottaa se tarpeeksi ajoissa vaan pois siitä? Ehkä mä venaan tässä vähän aikaa, tai sitten pois. Älä palaa mun lihaa, please. Mä en halua koalia. No, oh! Yes! Cooked meat. Eat. Ah! Oh. Thank you. Nam. Now I can go fucking rest. Ruokalevolle. Mä vitusti reseptiä, jestas. Building, ihan vitusti niinku tämmöstä basea tavaraa. Hello, Trickfelling, oh mitä vittua? Pojat! Hello? Sun... Hei. Se kattoo oksalle. Mulla tulee johonkin, että me voidaan tehdä niin raft, me voidaan lähteä mereen. No niin. Se kaatuu tohon oksalle, boys, what the fuck? Joo. Tää kaataa nyt tämänkin puu, että se kaatuu. Hey, you feel cold, mä tuun tänne takas lämpimään. Tähän, täällä on kiva olla. Hei! Hei. Vittuun täältä lämpimästä, vitun huono. Mikä siellä se on? Railing. Oh holy shit. What the fuck? No jos tässä on restattu tarpeeksi. Okei, okay, onko se puunkaato hommia sitten varmaan? Kaipa, se on lähinnä. Siis missä restataan edes vitun railingi. Kai se jotenkin parantaa, en mä tiedä parantaako se. Stamina. You feel cold. Vittu samaan tie. Hei. Vähän järkeä. Talo? No, vois se jotain. No ei me nyt saatana tänne taloa tehdä. Tähän onhan lasten alue. Miten näitä puita sit? Aat, saata sitä puuta niinkö? Me ei pitää tehdä base semmoseen paikkaan kuin Black Forest. Sinne me halutaan Black tehdä Forest. Talo. Black Forest, oot sä tehnyt tutkimustyötä täältä, että mihin? Mä kuulin kyliltä juttuja. Nähä, no niin. Redditissä oli meemi. Se on vähän niinku tekis Subnauticassa Voidin base. Ah joo, tosi hyvä idea tehdä niinku eka base. Ei, mitä tässä kuoleminen niinku tekee? Mennätäks se kamat vai mitä vittu? Jaa. Tää on vissiin aika forgiving peli kuolemisen suhteen. Okei. Okay. Se on hyvä. Totta, too far. No mitäs tästä? Crafting station needs a roof. Mitä? Okei. Okay. No tehdään siihen katto tota. Mitäs täällä olisi? Building. Niin täällä, herran jumala, täällä on paljon vaihtoehtoja. Mitä vittua? Tähän tohon seinä ja tohon viereen seinä ja... Sitä kääntää tätä seinää jotenkin. Mitä mä käännän tätä seinää? Jaa. This and like. Pelä. Miks sä teet taloa tähän? No, tätä voi käyttää tätä workbenchia, ellei siinä ole kattoa päällä. Onko totta? Oh. Mutta sieltä tulee kuukabuukia taas. Tuleeko? Eihän tää. Siinä tulee Greulingi. He vittu. Oho, mut vonsottaa tää, me helvettiin. Aha. Bodem. Noi, nyt siinä on katto. Day 2. Oisko se tarpeeksi? Station is too exposed. Eli pitäis tälläkin talon vittu sisälle tai jotain tommonen. Jaa, no vittu. Siinä on nyt on semmonen hieno hutti sitten. Tehääkö joku pikku paska tuohon ympärille? Tehään joku tosi hieno. Kaadetaanko tästä puut ympäriltä pois?
Ota miten mä arvoin. Forest experience, let's go. Jep. Katukaa tää puuniko kaiken päälle, svakkaat. Syyttäkää mua, jos te kuolet. Se katuu susta poispäin, niinku sille samalla tavalla, mitä Forestissa. No niin, syyttäkää mua, jos kaikki tuhoutuu tämän takia. Tai peliä, jaha! No... Ai vittu, no mitä vittua, mihin tuo puu hal... Se kaatui sen päälle. Ai vittu! No joo, se vaan alkoi pyöriä ja pyöritä meidän talon päälle. Se tippui vähän niinku... Se niinku jotenkin siitä meni varmaan tikku sormeen tai jotain vastaavaa, niin mä kytiin vituusti damagea siitä. Vittu mun vuoden jakso menee ihan, eikä tämä vittu stone jakso menee ihan just paskaks. Nehän on niin, sinne meni mun stonakse. I require stones, pitää lähteä johonkaan vittu Narnia etsihän niitä. Fuck you. Joo, nyt voi käyttää workbenchia. Nohoho, nice. Niin. Mutta varokaa, jos te haluatte päästä käyttämään tätä, niin teidän pakko ottaa hitti nuotiosta. Paitsi käyttämällä yhtä sellaista strattia, minkä mä opin. No ei mene tästä näin. Hyppimällä. Ei, kato, tosi mihin menee näin. Joo. Mies, vittu, haista vittu. Ui! Saattaa pitää vautiumppaa, että pääsee mörkkiin. Pitää grindaa hyppy tarpeeksi korkealle, ennen kuin sinne pääsee. Saatana kompastu tuohon. Tässä pitää olla tietty station level, että tässä voi niinku craftata. No nyt meillä on tarvittava määrä. Stone Axe, kiitos. Rackbands, host, kyllä kelee. Wait, mun pitää vasta korjaa tän mun vanhan. Ai letter. Niin, letter scrappia. Mä sain ainakin jostakin letteriä alussa heti. Ho, a farmer's tool for working the earth. Jaha, täällä on goblinipojat. Onks mä korjaa mun vanhan aksen? Mä tein nyt ei uuden, mutta vanha ei lähtenyt mihinkään. There is a goblin at our front yard. No vittu, piestähän tuo pitäis. Mistä vittu mä saisin nahkaa? Go combo, combo! Se on peura. Tätä viedään ihan kympillä. Tuu vammainen kuole. Mites täällä voi tehdä? Ai, tässä on weight limit kans, joo. Niin täällä voi tehdä crude, bovi, shieldi. Mulla on ainakin 5 letter scrapsi. Upgrade. Oh, viitikko niin ei ettei 3. Okay, eikö tässä voi korjaa vanhan stonejaksen? Nyt kuka haluu stonejaksen? Mulla on ylimääräinen. Haluut sä edes stonejaksen? Mulla on jo. No vittu, mä etän sen nuotio. Bye bye. Mä kuulen taas goblini jossa. Noni. Oh, ai saatana, nyt meni vituks! Mitä to? Helvetti. Tätä teit. Palaava vammonen. Okei, mitä me halutaan tehdä? Mä grindaan mun Anar-kompatti. Me vaan kerätään kammaa. Tässä pelissä on vissiin 5 biomeja, mutta ei sitä tiedä kuinka isoja ne on. Okei. Mistä tässä on niinku pikaaksi? Ei mitään tietoa. Täällä on tommonen iso kivi ja... Täällä on boaria vitusti. Mitä tässä lukee tässä kivessä? Ah, mä sain boar trofi. Runestone. This land is hard and wild, but we who are brought here are harder still. Take comfort, traveler, in the gifts before you. The good wood and stone, the fruits and flowers of the forest. Look also to the wild boar who roam these lands. They fear fire and the hand of man, but they can be taught to obey it. Go quietly to them and let them eat of your stock. Roots of the ground are their pleasure. Ja häntä voi kesyttää. Missi? Täällä on tämmönen hemmetin saatanapalvontakivi, jossa luki tommonen. Mut siis roots of the ground are their pleasure. Eli siis vittu kukkia. Mitä vittu paskaa ne syö? Dandelion, koska? No mä testaan tota. Ota, mä oon nyt kerännyt ihan vitusti dandelionia tässä. Kukaan use dandelion. En mä vois tota ainakin ottaa käteen. Paitsi jos mä sniikkaan tommosin baarin lähellä. You are carrying too much. Voi vittu pojat mun selkä, ei. Mä kannan teitä liikaa. No en mä tii. Hei baar. Ei, baari, no, ei tarkoitus ollut pelästyttää. Mun sniikki pitää olla vissiin vähän paremmalla levelillä, mä luulen. Älä baar, hei. Baar, no mulla threat. On ihan vitusti puuta nyt. Ai vittu! No niin, you can't use standalone on baar. Ehkä marjoja, olisiko mitä? Marjoja, kai sitten. Well met! Mä soin vissiin itse semmosen, mä kuolen ne baareille ehkä. Ja täällä taas runestone. Okay, ja mulla on taas vittu goblini täällä mun niskassa. Mä vaan pieksen näitä boareja. Boar trophy, mitä? Joo, mäkin sain äsken semmos. Okei. Okay. Mulla pitää varmaan sneakkella kovempi levelinen tyyli, että mä pystyn näiden boarien kappelleen. Ehkä.
Tu kauanko, että se menee, että me tajuu tätä, miten vittu on mennyt niinku tehdä. Mä vähän nyt vaan, meillä on... Mä otin yhden kukaan maasta, niin you are carrying too much. Meille kyllä annettiin selvät ohjeet, että mikä meidän eka goali on, että nyt me vaan niinku get stronger. You speed seats. No mä tässä grindaa mun vittu annan meleetä vittu vieläkin, että niinku tota... Hei Bar! Joo, me meleettää noita vanhoja jumalia. Mä meen. Come here. Mun unarmed on 23. Mikä teijän on? Ei. Nää boorit ei oikein nyt lämpeen mulle. Hello Ivar. Hello For Höö is here. Tää peli näyttää samaan aikaan vitu paskalle ja samaan aikaan ihan mukavalle. Jep, tää on tosi moodi peli. Niinku graafisesti. Noni hei. En mä tiedä, voi vittu tuo Yggdrasil on oikeesti niin vitu hieno tuolla ylhäällä. Sitä ei edes niinkö nää, mä en oo sen ikään tajunnu, että sä ois huomauttanut tuosta. En mäkään, mä yhtä kehoa, että mikään vittu tuolla menee, sitten mä katsoin ylös. Fucking cool. Me varmaan joskus päästään tuonne, ehkä. Ihan varmasti päästään Yggdrasille. Mäkin voisin tulla kohta täältä Odysseelta kotiin, kun tulee pian pimiä ja alkaa pelottaa. Ah, täälläkin on tämmönen saatanan palvontakivi. Onko meillä housuja vielä jalas? Ei mulla ainakaan. Give thanks to Frey for the rain and sun, for the shows that break the earth skin. And the fruits of vine. Give thanks to Odin for the flesh and bone, the smoke from the cooking fire, the warm pelt, and the strength of your arm. Se on vaan runo. Onko meillä mitään niinku storagee? Furniture chest, jos tuossa sitten... sänky. Oi, se on aika kiva. Paljon mitä sen tarvii? Varmaan leteriä ihan vituus. Siihen tarvitsee vaan 8 puuta. Oho, no se on aika easy. Voidaan varmaan nukkuu vaan yö yli. Joo, huukin vaikka mennä... Bed needs a roof, ei! Ei oo totta, tänne mahtuu tuli vittu yks sänky niinku. No tehdään sit vaan niinku vittu oikeesti talo. No kai me rakennetaan talo. Mikä tää, miks tää musiikki vaihto näin menasin yhtäkki? En mä tiedä. Ehkä nyt tulee isoja hirviöt, ken tietää. Mene kiinni siihen. Noin kiitos. Tuleekohan tästä yhtään mitään? Mä en tiiä, mä... Olkaa nyt vittu hiljaa. Oiskohan tää tarpeeksi iso, Miika? No otas, kun mä nään. Kas sä voi lepetää tänne päin vielä? Kyllä mä nyt on kyllä vittu sängyt mahtu. On se ihan tarpeeksi hyvä. Se on ihan hyvä. Vähän kasvaa nurmin läpi, mutta ei se on niin justiins. No kun ei sitä saa nostettua sitä lattia mitenkään. Tää on vähän paskasti designattu peli. Ei se mitään. Se on kevolempi suunti. Joo joo, otas nyt kun mä katot mihin vittuun nää kaksi seinää meni tässä. Nää meni ihan vitu väärään paikkaan. Mä arvan, että halutaan vielä yhtä korkeammat seinät kai. Vai mä saan? Voidaan joo, tehdä vaan. Miten se toimii? Miten mä saan korkeammat? Näin, okei, okay, näin. Kai sä vaan otat seiniä ja laitat siihen päälle. Joo. Mä en legin tää mitään, nää seinät saattaa olla oikeesti niin vitu vinoja, kun mä näin. Vitu, koppiri lyö mua! Älä sit lyö. Mä ei saa syyttää, jos kaikki seinät on vinoja. Saanko tässä ikkunoita? Täällä menee joku aivan vitu iso hyttyne. Jos mä otan tähän tyliin, niinku... Death Squeeto, yeah, no! Mitä vittu? Fuck this! Fuck this shit, I'm out! Jos mä otan tähän oven päälle! Kivi, mikä vitu kuutiotalo täällä on? Millä mikä vitu aika tää oikein on? Hei, turpa kiinni, saatana! Täällä on lämmin ja hyvä olla, ei vielä, mutta kohta. Mitä taloja viikin? Ja täällä tulee nurmikko latkeetta läpi, mitä vittua? Sille sä oot tehty mitään! Hei, turpa kiinni, vitu Ivar, saatana, homoseksuaal! Nyt voi tehdä kamaa. Vittu. How do we make a roof? Niinku... Vissiin niinku... en mä oikein tiedä miten tää hoitus. Näin vissi. Niinku noin. Kai. No joo. Onko tää nyt ei korreleikko? Tolleen ja... Niinku wait. No onkin se vittu vaikea snippaa näitä paikoille. Noin tuohon ja... Kuka vittu niitä paskoa? Siis en mä oon yrittänyt laittaa näitä, vaan ne mun paskaksi jostain syystä nuo. Missing requirement, mikä... mulla loppuu puu kesken, mä voin laittaa enempää. Wait, what the fuck, te menee rikki. Ne tarvii jotain support-paneeleita tai jotain. Joo, ne pitää laittaa varmaan reunaa eka tyy, tai en mä tiedä miten ne vittu toimii. Ja siis ne tarvii näitä vitun wood beameja siihen. Opsansaa. Mitä vittua siellä tapahtuu? Puu lensi nurin. Se kaatuu aina vaan... Jaha, no niin, puolet HP:stä menikö jäi vittu varvas jäi alle. Tää on legit navetta tää meidän talo. Niin. Me voidaan tehdä sitä myöhemmin navetta. Navetaa. Jep, katsotaan se myöhemmin uudestaan. Toi miks toi tolleen?
Ei, ne menee paskaksi siitäkin. Mitä vittua? Mikä tää vaatii? Miks te on meillä koskaan pilua kiinni teidän naveen? Ei, onks toi puutos liian lähellä? Ootas hetki. Hei. Se voi pian. Se muuten voi olla. Vai tänne tuli Goblini yökylää, me vittuu. Goblini yökylässä. Älä kaada taloa päin. Okei, tän kaada. No tässä enikaat voi vaan korjata sit kans myöhemmin, ei se. Goblini lähti. Niin mitä sä riipeerasit tän vitun kivi? Workbenchillä saa ainakin riipeerattu. Miks sä täällä... Onko se workbench jo liian kaukana vai mikä tässä on homman nimi? Tässä on tonne iso rinki, missä näkyy se workbench-halu. Joo, mutta meinaa, että minkä takia menee rikki, no vitu. Ei, no. Tota. No, no square. Jep. En mä ihan ymmärrä, miten näitä vittu korjata. Vasaraja, mauloja. Miten tää niinku pitäis toimia tän katon niinku? Täällä... Roof, cross. Niin, toi toinen puoli kyllä pysyy. Mut kun mä meinaanko tässä kun hoveraa, niin tuolla tulee... No punainen, kun hoveraa tuolla toisella puolella. Ei, tulkaa tän. Häh? Jaha, nytkö menisit lähtee voijakelle? Joo. Anna oota, palaa. Tuosta vähän säädellä. Anna palaa homoseksuaal. by all means, niinku. Joo. Ja tässä on legit, tässä on wood beameja. Mä katson miten, niinku voisko näitä jotenkin hyödyntää. Joo. Puusäteitä. Niinku jos mä tuosta laitan menehän. Noin. Säte, ei kun säteitä. What? Biimejä. Sit niinku, noin. Asteikolla yhdestä kymmenen kuntaisuun on mulle roottinen ja experienssi toi peli nyt on sitten kerran. Tää on siis pakko olla tolleen vaan. Joo, se pitää ottaa biimejä tänne. Viikinki Longhouse, mitä mä oon nähän. Älä nyt taas on vitu hyvä. Ja nyt täällä... se pysyy siinä. Joo, se pitää supporttaa. Nyt se muuttu... No, voi vittu. Oottakaa, mä patan meille yhden referenssiäkki. Se voi Kampe. Alkaa rakentaa. Ei oo viikingeillä helppo. No ei oo vittu helppo viikingeillä. Ei mulla puuta! No sanoisit... mulla. Sanoisitko jopa, että ois rankka? Onks se toi 2 metrin woodbeam, joo? Joo, niitä nää. Mikä siellä muka tekee? Sullahan on niinku... Kaiken maailman Odinit ja mitkä lie ukko yli. No ei Odin auta mun rakentaa vittu taloa. No et sä oo uhrannu sille mitään, niin totta, ei tietenkään. Damn. Nyt otat Eetua mulukusta kiinni ja heität sen jonnekin krokotiilien syötäväksi. Mä oon niin muija! Ei sitä tiedä, mitä siellä yritäksä sanoa, että se on joku ongelma? Viikingit okay, ei kattu sukupuoleen. Kaikki tapettiin jos mä teen mä tota 26 tai astetta tämän niinku... Jotenkin siinä niinku näin. Ei se viikinkejä kiinnosta, kyllä ne naisetkin tappaa. Oota nyt vittu, kun se yltäs tuonne. Noin. Perhaps. Onks tää käynyt? Mikä vittu tää? Miks sä? Mä jaksan. Tuu kattomaan. No oota se on ihan rentokurssi. Mutta vittu, kun sinne pitää... Mikä tässä on jotain Rogue-like. Mikä on tässä? Luo se kyltti, Miika. Missä on kyltti? Mikä kyltti? Mutta se talon seinässä. Vittu sinne talon seinässä, saatana! Tuossa! Miikasta on muuttu norsu. Tää on tätä raffia viikinkin. Jees, viikinkin mytologia. Tehdäänkö me nyt sinne ne vitun sängyt sinne taloon vai mitä vittu? Tää näyttää punaista mulla. Tota, näin varmaan, oisko? Ei olla mitään insinöörejä tässä vielä, niin se on vähän vaikea tehdä tätä taloa. Tää näyttää niinku ihan vitun hirvittävältä, mutta tota... Jos se toimii, niin se toimii. Toimiks se? No ei. Siis, tuo on keltainen eikä punainen, joten se toimii. Noi. Tässä on Ivar homosexuals bed nyt täällä näin. Selvä. Ei, tuo on punainen, fuck. Tota, tarvitaan lisää crossbeameja. Tää on tämmönen I have no idea what I'm doing moment kyllä niinku. Vittu tää on kamala. Toi peli oli Valheim. No niin. Hyvä me, hyvä navetta, hienoa työtä. Mä aloitan seinät punaiseksi vielä lisää. Valkoiset, semmoset kaikki. helvetin hieno, nice. Onhan se mitä siellä Ivar ja paskuu meidän seinää? Ei mitä siellä seinää, ei! Romahtaa koko saatana talopia. Ivar, ei, oh, ei no. Paskaksi! Ei, sä rikoit sen, sä vittu rikoit sen. Mä korjasin, noin.
Näin. Hyvää hommaa. No niin. Mä teen workbenchin tänne jonnekin. No niin, kattokaa meillä on ikkuna. Siinä on workbenchi, no niin. Nice. Eikö hieno? Nätti. Oh. Se vois myös auttaa, jos tähän talon alle tekis semmosen niinku tuetan tähän maahan, eikä se vaan leijuis ilmassa tää talo tiestä. No ei! Niin. Ihmekö mä seinät saatana hehkuu punaista? No pippelilato on nyt tässä jonkin aika. Ei mitään tulla loppuelämään meidän suumaan. Voi vitun mies lapsi. Tää treenaamista hei. Mulla on nannaanut jo vittu 31, mitä teillä on. Ei vittu varmaan läheskään niin paljon. Tää. On kyllä, ei oo kyllä ihme, että viikingit kuoli sukupuuttoon, kun vittu niitten naisetkin, niin eihän niillä ole aikaa nussia ollenkaan, kun naisetkin vetää siellä, vittu tappaa elukoita ja vittu nyrkkeilee. Mä oon vittu svollinen, kun nää meidän kaks sankaria täällä. Eikö sä oot hakannut koko ajan kiviä? Niin vaan. Vittu ihme, että viikingit kuoli sukupuuttoon, kun vittu vähemmän seksuaalista viehätystä kuin vittu aasilla. Vai Yri, vai voitko sanoa, että Eetun hahmo on hot? No ootakko mä näkisin se. Kyllä se on aikamoinen vastakohta siitä. Ainakin se on tick. No se on naama niinku petolinnu peräpää, niin se on vähän huono homma. No niin, nyt Miika, sinun tehtävä valinta. Tuo on ainoa naaras noin kuin 100 kilometrin etäisyyden. Miika, meillä on tutkittu edes ensimmäistä kokonaista biomea. Kyllä niitä saattaa löytyä. Niinku täällä on toinen goblini, tää näyttääkö hyvältä. Teidän nyt pitää kidnapata niitä ja nussia ja lisääntyä. Mä nussin niin raivokkaasti, että se räjähti. Ja minä oon miettä. Mä pyörin ympyrää tässä peuroja ympärillä sneakissä, niin mä improvaan mun sneakkiä. Vois laittaa homoseksuaali ihan vittu kiinni sängy. Ihan vielä. Et lait. En mä taida. Tule tänne pitun pilvi. Meitään tämmösen yöpöytävaraan väliin. Niin. Fellas. Fellaatio. I have discovered the Black Forest. Missä sä oot? You have wandered into Black Forest. This place can be, and will be, very dangerous for those unprepared for it. Prove your worth by slaying Aegthyr. Mikä oli? Se eka bossi, missä mä lähdettiin karkoon. Okei. Okay. Mä haluan tulla kahtoon, miltä Black Forest näyttää. Mikä auta? Mä vansottasin boori, holy shit. Älä niitä booria vansottaa, kun... Ai vittu! Missä sä oot tässä kartan mukaan, sä oot tässä mun vieressä. Siellä sä oot. Mikä täällä on? Joku vitu goblini täällä on. On goblineita monta. Rampe kuoli sellaisella. Aino isoampia goblineita. We can take him. Joho, ele postia, piestään näin. Mitä ongelmaa? Ai vittu. Goblin Slayeri. No, ai vittu! Löikö sä mua? Mutta meillä pitäisi... Siellä on kaksi vammaa hakkoilta goblinia, että kyllä oikein vaan tulee kiven vittu hakkaamisesta. Se on vaan Greylingi. Se on tuonne minigoblini. En mä tiedä, mä oon kyllä näillä hopeilla paljon huvittaa, jos mennä pidemmälle. Joo. Mä oon nähdä sen nopee. Ihan vaan käy sinä dippaamassa dikkiin sinne. Se näyttää lähinnä samanlaiselta kuin mitä tässäkin. Mitä tapahtuu tossa pelissä, jos kuolee? Onko teillä permadeath? Ei mä tiedä. Ei oo permadeath. Täällä on tämmönen... Saatanan palvontakivi. Kysi. Ja booreja vitusti. Hetkinen, mulla ei enää oo saatana niitä paskapanssareita. Vittu, että on booreja vitusti. Täällä on booreja ihan reilusti kyllä. Mä tarvisin vähän nahkaa mukaan. Tappakaa niitä. Tästä alkaa Black Forest. Tästä alkaa. Joo. No nyt mä oon cold. No niin, nyt Miika me vittu vetää niitä turpaa. Joo, täällä on vähän pimonen kyllä. Ota taskulamppu. Joo, Black Forest. Oi vittu, äänet kuului lähetä. No niin, eiköhän me ollaan nähty tää, mennään kotiin. Tässä ei kun tunnu kumminkaan niin diipit nää battle-mekaniikat tulevat. No ei näytä hirviän niinku. Hieno taivas, bro. Ui saatana. On muuten, mitä on vittua. Damn. Vittukua siisti. No screenshotti näytä minullekin. No, ei se oo niin hieno, jos siitä ottaa kuva. Pet needs a nearby fire. Pitäis tähän tehdä jollekin tuli tänne sisälle.
Ei sinne pystynyt, sinne ei pystynyt, mä testasin. No se piti tehdä siihen ihan ulkoveetteen tai jotain, tähän ikkunan alle. No minkä sen sitten hyväksyis? Tähän tohon meidän taakse, ton seinän taakse, koitetaan. Niin tähänkö ei voi tehdä tähän tota... Invalid placement. Mä tein seinän taakse, katsotaan toimiiko. Invalid placement, no tossa nyt on tuli. No niin, nyt pystyy. Mä löin johonkin... Mä tein meidän seinän taakse campfireen. No tossa on kans tossa meidän seinä ikkuna alla. Tuoko niinku kelevas sitten? Eikö meidän seinä takana on kans campfire nytten niin se... Ai täällä, tällä puolella tulla. Meneekö siellä viikinkejä, jos meneekään noin paljon pimiin? Tse. Zeta. Good night. Comfort 4. Good morning. Synergy, sä herätti. Kaikki nousee seisomaan sängyltä. Pitäis kuvata sellainen video, kun nousee tästä sängystä aamuna, niin nousee tuohon sängylle seisomaan ja sitten lähtee siitä liikkeelle. Viika, tuppa kattoo, kun mä vähän pistän maata. Niin valmiiksi varmoista varten. No, kato, kun Ivar lähtee vetää. Kyllä Ivarista lähtee kyllä. Pisu pienestä kylästä saatu. Kato kuin vitun buff mä oon tuo eläke. Herranjumala! Lähti paita pois! Oota, mä alkaa tekee uuden, josta mä voin näyttää Edille. Mitä vittua? Mä etsästin peuraa, mä en kerännyt nähdä. Ottakaa mä tuun. Okei, no niin, mä otan tää Edille tulee, niin onhan on mitään huukin. Muscles glistening, saatana, tuo jälke. Missä Edille? Täällä mä oon. Sieltä Hilde tulee. Vittu sä oot Hilde kiimasana, kun sä näet, kun mä rupeen kääntää maata tuppu takkina. Kato sitä. Look at him go. Mä oon valmis. Hilde ihan märkänä kuin Ivar vähän. Pelto töitä. Tää tulee, se on koko ajan grillilin vittu peltotyö montaa syyttä. Oh shit, just joo, housut vois tehdä. Maa vaan vittu tärisee, mitä siellä tapahtuu? Ivar kääntää. Saattana mitä maan kääntää, kun tärisee. Mä otan tässä vaan vittu vähän. Jaha, no niin, nyt oveestakin. No ei se mitään, se on hyvä vaan. Saattana ainakin ei ruohoa kasva enää vittu missään. Tuosit koko niinku paikan. Vähän kun se ukko vääntää pellu. Miten mä laitan housut jalankaan? Noniin, ootapa tästä näin. Kuokka heiluu niin vitullut. Kuokka tää maa niin vitua. Vakaa vanha Väinämöinen vittu vatlo itelleen sen pelloon. Mitä vittua? Täällä se menee.